täälläkin. Yks. Katsele, missä koira menee. Heti se hukkuu täältä. Meneekö sen jälkeen? Tuleeko nyt ensimmäiseltä koululta? Menikö se tuonne mettän puolelle? Käännä vähän sitä toiseen. Tarkkoon se menee. Paitsi tänne mä en taas nähdä, missä kohtaa se tuo jo. Risujen alle piilo. Joo. Näkyykö se tähän? Okei, sitten jos toi risujen alta. Ei näy mitään. Saasti kun näet koira, jos mä en niin taas kattoo tällä. Sä? Tuolla tuleeko se samaa jälkeen takaisin? Missä se menee? Tossa. Onko mä nyt suunnata oikeeseen kohtaan? Siellä! Nyt mä löysin.
irti. Hyvä.